Niska. Niiskuneiti. Hauskaa, että tulitte. Ehditte juuri näkemään koelentoni. Tuo on somempi kuin reippailijan kori. On varmasti. Aloitetaanko? Oi Niisku, odota vielä vähän. Äiti ja isä seuraavat noidan ja reippailijan välistä kilpaa. Nämä eivät ole vielä palanneet yksinäisiltä vuorilta. Tahtoisin, että isä ja äiti näkisivät ensimmäisen lentosi. Hyvä. Pitääkö minun odottaa kauan? Katsokaa! Mummu tulee jo takaisin. Olen iloinen, että reippailija hävisi noidalle. Mummo! Tätä juuri kasvaa huipulla. Kiitokset lahjasta. Menen heti istuttamaan harvinaisen taimen. Missä herra reippailija viipyy? Sanopas. Ja.